Huomenta päivää. Semmoinen uutinen kuultiin tuossa, että Sanna Marin avioero tuli hänellä sen Markus Räikkösen kanssa. Ja sitten kun lukee noita palstoja tuolla, niin alkaa semmoinen niin kuin irvailu hänen ja hänen perheensä kustannuksella. Ja minä ajattelin sillä tavalla, minä ajattelin tehdä tästä videon, vaikkakaan minä en ole hänen politiikkaansa niin kuin kannattanut, enkä ole tykännyt hänen politiikasta enkä toimintatavoistaan, niin silti hän on lähimmäinen niin kuin Markus myös ja heidän pikkutyttönsä. He ovat minun lähimmäisiä, niin kuin kaikki muutkin ihmiset. Ja tuli tämmöinen sananpaikko ja pari mieleen, ja minäpä luen täältä Jeesuksen nimessä, mitä Raamattu sanoo niin kuin tämmöisestä asiasta. Sananlaskut 24. luku ja 15. jäi siitä eteenpäin. Älä väijy jumalaton vanhurskaan majaa, äläkä hävitä hänen leposijaansa. Sillä seitsemästi vanhurskas lankeaa ja nousee jälleen, mutta jumalattomat suistuvat onnettomuuteen. Ja sitten tämä jatkaa, että älä iloitse vihamiehesi langetessa tai vihanaisesi langetessa. Älköön sydämesi riemutko hänen suistuessaan kumoon, ettei Herra, kun sen näkee, sitä pahana pitäisi ja kääntäisi vihaansa pois hänestä. Älä vihastu pahantekijän tähden, äläkä kadehdi jumalattomia, sillä ei ole pahalla tulevaisuutta jumalattomien lamppu. Sammuu. Pelkää poikani Herraa ja kuningasta, älä sekaannu kapinallisten seuraan. Ja jossakin kohti sanotaan vielä, että älä iloitse vihamiesi langetessa, älköön sydämesi riemutko hänen suistuessaan kumoon, niin toinen kohta jossakin kohti sanoo, ettei Herra sitä sinulle kostaisi. Eli jos me niin kuin aletaan tuomioita julistelemaan ja sitten niin kuin iloitsemaan siitä, että joku lankeaa tai jollakin menee elämässä huonosti. Se ei ole kyllä meidän kristittyjen tehtävä eikä toimintatapa saa olla semmoinen, että me iloittaisiin. Minusta se on surullinen asia, vaikka hänen politiikkansa on niin kuin tykännytkään hänen politiikastaan ja toimintatavoistaan, niin siitä huolimatta se on surullinen asia. Jobin kirjassa Jobi kirjoittaa tällä tavalla 29. jae, kun hän siellä puolustautuu niitä uskonveljiä kohtaan, jotka syytti, että kuinka se on niin kuin syntinen. Niin 31. luku 29. ja 30. jae, niin Jobi puolustautuu ja sanoo, että olenko iloinut vihamieheni vahingosta, riemusta hykähtänyt, kun häntä onnettomuus kohtasi. En ole sallinut suuni syntiä tehdä, kiroten vaatia hänen henkeänsä. Eli joidenkin ihmisten luonne on semmoinen, että kun ne näkee semmoisen ihmisen, josta he ei niin kuin tykkää, esimerkiksi vaikka näitä poliitikkoja on perussuomalaisissa, on sitä ja tätä ja kuka ja teki sitä ja kuka jätti tekemättä tätä ja se meni sinne ja teki sillä lailla ja sitten oikein, että voi, mähän sanon, kuinka tässä käy ja ollaan oikein iloisia siitä, että kun toisella menee huonosti. He ovat kuitenkin minun ja meidän lähimmäisiä ja Pietari kirjoittaakin Uudessa testamentissa, että Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat parannukseen. Että Jeesus on kuollut ristillä jokaisen ihmisen puolesta, ei pelkästään minun tai jonkun uskovaisen syntien, vaan hän on kuollut niin kuin kaikkien ihmisten puolesta sillä ristillä ja vuodattanut verensä ja niin kuin antanut kaikkensa, että joka ainoa, kaikissa maailman pahinkin ihminen pelastus. Ja jos me nähdään niin kuin vihamiehen onnettomuus tai jonkun lähimmäisen onnettomuus ja että sillä tulee joku tämmöinenkin tilanne, niin kuin avioero, niin ei me saa niin kuin iloita siitä. Meidän pitäisi päinvastoin murehtia siitä ja rukoilla heidän puolestaan, joilla tämmöistä on, että he kestäisivät.
ja näin poispäin. Että tämmöisiä ajatuksia tänä päivänä ihan lyhykäisesti ja tota niin, rukoillaan Suomen ja suomalaisten puolesta, kaikkien ihmisten puolesta rukoillaan, että niin kuin hyvät ajat vielä voisi tulla tähän maahan. Ja rukoillaan Sanna Marininkin puolesta ja Markus Räikkösenkin puolesta, että heilläkin niin kuin kaikki kuitenkin kääntyisi hyväksi. Jeesuksen nimessä aamen ja siunausta.